Gracias. Gracias, muchas gracias. Y de nuevo, de nuevo. Miramos la compra. Siinä on punaista. Paljon siinä on? 5 kiloa aina laatikossa. Joo. Ja siinä oli sitä mustaa. Näetkö sitä mustaa? Ei mustaa, eli punaista. 1 laatikko riittää. Yksi laatikko. Minä pakkaan. Se on mehumaijollinen. Sitten se tulee se 10 litraa, 8 litraa. Kato, kun se on nyt kunnolla pystytään ollut vuotinen. Ja sitähän se tulee vielä ne lähtiöt päälle. Ja toisaalta tekee vielä